Se on aika lämmin muuten siinä. Onhan siinä sellainen. Sä et sentään topot turvaväli. Ei oo topot. Jare Jarruleve. Jare Jarruleve. Topot turvaväli. Ai. Pallit kärvähtää pikkasen. Todellakin niinku ensimmäistä kertaa tänä juhannuksena lämmintä. Mahtavaa. On niinku halpa vasektomia. Täällä kyllä ruskettuu hyvin. Sweetie Scheisse. Kiire pois tuolta. Ja sitten isäntää tuolta vähän tsiikas siellä. Kattoo satana. Ara, miten teit tämän? Käytitkö perinteistä bensiinisytytystä vai jotain kenties hieman niinku eksoottisempaa sytytysainetta? Tänä vuonna mä päätin vaan kustaa tuohon nuotioon ja sillä se lähti siitä. Jumalauta, niin aivan. Homoöljyä oli siellä. Ei se ollut homoöljy. Ei vai. Mä vaan kato eilen tulin ja sitten perhe oli täällä, niin sitten ei voinut juoda mitään muuta kuin vodkaa ja sitten kusi tuohon ja se oli siinä. Aivan. Joo. Tehokkaasti näytti toimivan. Ai. Tää on lämmintä, jumalauta. Mahtavaa. Nyt se lukevan nitroa, että nitro tarpeeseen jo tässä vaiheessa. Ja se muuten iso huomioon mitä tänä iltana tapahtuu. Ei vaan nolla. Ei sinne tarvii enää vetää. Alright, let's drink some booze. Oho, nyt lähtee nitro.